tuhannet. Onpa hieno kävelyilma. Hei, jokunen... Thank you.
Tervetuloa! Justus ja minä kilpailimme lumiukkojen tekemisessä, mutta sitten Sorceress herätti ne henkiin Lloyd. Spyro! Sain juuri viestin pi... Tuo typerä jäti vei palloni! Käskin sitä... Tiesin, että... Tällä kertaa ottelu on kolmieräinen. Ah.
Kiitos avusta. Etkö sinä ole urheilun ystäväs? Mene vaan! Haastoin Rhinokin perinte... Hien! Rakitit sen Rhinokin niin perusteellisesti, että hän lopetti.
Sinua taas, Spyro. Thank you.
muuta, mitä laketista löytyy. Jos näet häntä... Tosi munan, mutta... Sinun pitää hoidella nuo tulkit.